välillä on todella kova aika. 14.09 ja 14.10 ja hän... Lähdössä Amalia, Paavola, Lehtimäen Juske ja nyt matkaan Amalia. Ja seuraavana Henna Taavettila, Lapin Veikot. Vauhtia! Mennään kyllä kärkeen ehdottomasti. Todella. Täällä sarjoja tulee ja menee, että täällä on vähän selostamossakin täällä kisastudiossa, kun on näitä monitoreja vähän joka puolella. Maalissa kilpailijanumero. Ja numero 102. Tero Pitkämäki saapuu maaliin. Ja Teron loppuajan saamme tänne päättyä. 13 ja sitten lopulliset tulokset, tytöt, 11 vuotta. Ensimmäinen Riikka Mursu, Posion Pyrintö, 13.58. Toinen Milla Johanna Hedeen, Kuusamon eräveikot, 14.09 ja 5. Kolmas Heidi Pohtila, Sallan Karhut, 14.59 ja 5. Ja neljäs Johanna Peltoperä, Kemijärven urheilijat, 16.59. Oli Rauli Nurmikumpu, Kemijärven urheilijoiden nouseva polvea sieltä Pöyliövaaran kumpuurevilta erittäin helpoilta latuosuuksista sieltä Pöyliövaaran kupeita, jossa ei ollenkaan ole nousuja. Sehän on tunnettu siitä tasaisuudestaan niin sanotusta puissa ladusta. Loppuun vielä nuo näkyvissä olevat tulokset. Ilahuttavat näitä nuoria. Niistä se on tosi. Vuonna kesällä Sallan Karhut täyttää 65 vuotta. Ja silloin... Silloin seuran puheenjohtaja, kova urheilumies, voitto tästä rahasta. Saan ottaa Sallan Karhujen lipun juhlavasti korkeimpaan tankoon. Sillä silloin Sallan kaduilla ja kujilla liikkuu uljas karjahdus. Sallan Karhut täyttävät 65 vuotta. Ja se on sentään näissä periferioissa aikamoinen aika. Sillä Sallan Karhut on 65 vuoden aikana kasvattanut merkittävän joukon urheilijoita, liikunnan harrastajia, tämän maan urheilevien ja liikkuvien ihmisten joukkoon. Ja maaliin on saapumassa Mervi Jussila, Sallan Karhut 15.21 ajallaan 29. Aikuisten kisa. Hän on numero 169. Jari Pöytälä, Lapin Veikot, ja hän kiilaa itsensä. Minä menin hyvä tähän lyödä sitä vähän sekaisin. Ei, kyllähän kiilasi itsensä pääsetkin noin sekunnin. Aamulla monta uutisia noin käsivärkäisiä. Nyt on nuorten SM-kisoissa on vuosien varrella ollut todellinen valopilkku. Hänellä on useita. Ja tietysti meillähän on tätä. Ja hän on. Hän on Virpi Kuivu.
Hiltunen, Kangasniemen Kalske ja hän on maalissa. Näin ja saa pohja-ajan 15.07. Tuustaantumaan vuoden aikana, vai vieläkö mies pystyy näyttämään?